Hei, olen Kekkilän puutarha-asiantuntija Mari Kaartokallio ja nyt istutetaan erilaisia pensasaitoja. Pensasaitoja on tosiaan eri tarkoituksiin. Eli jos on vähän tilaa, tehdään leikattua aitaa. Siihen voidaan käyttää esimerkiksi tämmöistä kiiltotuhkapensasta, suomalaisten rakastamaa aitaurapihlajaa tai vaikka esimerkiksi syreeniä. Moni haluaa näkösuojaa ikivihreistä pensaista ja tuijat on silloin aivan täydellisiä. Tuijia on kahta eri tyyppiä. Jos tehdään leikattua aitaa, suosittelen tätä Kanadan tuija Brabanttia eli Brabantin tuijaa. Jos ei ole mahdollisuutta leikata tai ei halua leikata tuija-aitaa, silloin yleensä istutetaan tämmöinen Smaragd-tuija. Mutta ehdottomasti kaunein pensasaita tulee, jos pensaat saa kasvaa vapaasti niihin omaan muotoonsa. Hyviä aitakasveja tämmöisiin vapaasti kasvavaan aidanteeseen, jossa on reilusti tilaa, on esimerkiksi syreeni, pihasyreeni tai Unkarin syreeni, erilaiset jasmikkeet, jotka tuoksuu keskikesällä ihanasti. Sitten kirjolaikkukanukka on vähän niin kuin kukkiva koko kesän ajan. Sitten jos ajatellaan, että tarvitaan vähän väriä ja vaihtelua, niin näissä heisiangervoissa on kauniita lehtivärejä. Eli on vähän tätä syysvärin iloa koko kesän ajan. Marjoja ei sovi unohtaa, eli esimerkiksi marjatuomipihlaja on korkeakasvuinen, mutta lintujen suosima marjakasvi. Ja tämä on mustikanmakuinen marja, siitä voi tehdä itsekin hyvin hilloa. Mutta jos haluaakin matalamman aidanteen, niin Norjan angervo on hyvä, noin reilun metrin korkuinen, aikaisin kesäkuussa valkoisilla kukilla kukkiva klassikkopensas, jonka kaikki tuntee. Ja se on kauneimmillaan nimenomaan, kun sitä ei tarvitse leikata. Pensasaidan menestymisen kannalta on tosi tärkeää varata riittävästi hyvää multaa. Puille ja pensaille on oma erikoismultansa, puu- ja pensasmulta, joka on sellainen karkearakenteinen hiekkapitoinen multa, jossa tuollainen monivuotinen kasvi saa tosi hyvän lähdön. Se on lannoitettu sitä alkukasvua varten. Puita ja pensasta voi tietysti istuttaa hyvin myös tähän laadukkaaseen yleismultaan, eli tätä kompostia ja tummaa turvetta sisältävään Kekkilä puutarhamultaan. Ensiksi katsotaan etäisyydet. Tämmöisillä isoilla parimetrisillä pensailla se etäisyys voi olla jopa noin metri. Vähän pienemmillä pensailla 80 senttiä. Istuskuopan on hyvä olla vähän kasvin paakkua syvempi. Tässä pohjamaassa ei ole mitään vikaa, mutta tällä uudella mullalla parannetaan sitä. Eli siihen lisätään noin puolet sitä uutta multaa pohjamaan sekaan, jolloin siitä saadaan hyvä. Jos pohjamaa on savista, silloin kannattaa laittaa vähän enemmän maanparannusmultaa. Siellä on nyt hyvä kuoppa pohjalla. Kaivan siihen uudestaan sopivan kuopan ja istutan sen tänne. Täytän kuopan tällä parannetulla mullalla. Nyt mä vielä tiivistän tästä paakun sivusta, en paakun päältä, että toi multa tiivistyy ja kasvien juuristo saa hyvän otteen siitä uudesta mullasta ja lähtee vauhdikkaasti kasvuun. Leikatulle aidalle kannattaa aina kaivaa oja. Eli tässä se on kaivettu noin 50 senttiä siitä reunasta, mihin asti se saa kasvaa, on se keskeltä keskelle kohta. Lapion mitan verran, eli vähintään 40 senttiä syvä, koska taimet ei ole kovin isoja. Ja nyt mä täytän tän, laitan kuoppaan aina 1 tai 2 säkkiä, noin 1 säkkiä metrille. Nyt mä sekoitan tän uuden mullan kanssa tätä alkuperäistä kaivamaani maata. Se lisää tähän kuopan multaan rakennetta ja auttaa kasvia myöhemmin levittäytymään tämän istutusojan ulkopuolelle.
Istutusoja on nyt valmis. Taimet on joskus ruukussa kasvanut tosi tiheiksi, joten silloin niitä availlaan. Tiivistetään hyvin paakun ympäriltä jalalla painamalla. Tuija viihtyy monenlaisessa kasvupaikassa, mutta tykkää sitä kosteehkosta tuoreesta maasta. Kastelu on sen takia tärkeää varsinkin alkuvaiheessa, eli se kannattaa jo se ojan pohja kastella ja sitten vielä kastellaan uudestaan tää istutuksen jälkeen. Hyvällä alkukastelulla se tuija-aita saa lähdön kasvulle. Uusille istutuksille kannattaa aina käyttää katetta. Katepinta suojaa maata ja estää rikkaruohojen kasvamista. Se myös pidentää kasteluväliä selvästi. Ja kaikkein tärkeintä tietysti ehkä myös se, että se näyttää tosi kivalle. Tuija-aidalle esimerkiksi tämä puutarhakate toimii hyvin. Tai sitten jos haluaa vähän siistimmän, niin silloin tämä musta koristekate on tosi hyvä vaihtoehto. Tämä näyttää tosi tyylikkäältä. Luonnollista, luonnonväreillä värjättyä puuta ja tekee tosi tyylikkään viimeistellyn ilmeen tälle tuija-aidalle.